Holy shit! Moro! Me ollaan täällä. Täällä on Jami, täällä on Samppa, täällä on Jonne, joka on Virtsalla tällä hetkellä. Ja me tultiin tekemään tänne ihan persereikään asti putkimiespommeja. Siinä on putkimiesaine, tuolla on foliot ja 2 tyhjää. Tai no, 1 on täynnä ja 1 on foliolla kääritty. Ja jossakin pitäisi olla vielä 1 pullo. Meillä pitäisi olla 3 pulloa, mutta en tiedä, että mihin on 1 mennyt. Siellä näkyy toimintaa. Vittu tuo poksahtaa hyvin. Vittu mä menen tästä semmonen, missä onko ne 5 vai 3 litraa semmonen kunnon pönttö. Ui vittu, mulla meni tätä käsille. Rip. Ai saatana, vittu, että voi kirveltää. Joo, minä yritän. Ai vittu! Vielä, laita enemmän. No vittu. Vielä. Nyt on varmaan aika hyvä. Joo. Ai saatana! Perkele! Ei saatana! Mulla meni tota nestesormi. Siinä oli siis ensimmäinen räjähdys. Me tultiin tänne koululle hakemaan 1 pullo. Täällä on muistaakseni 1 pullo. Jep, se on tuolla noin. Keinujen luona meikän tämmönen Coca-Cola Light pullo. Ja Jonne ja Jami lähti nyt, tai Jonne lähti omalla kevaarillansa ja Jami lähti sen mopollansa nyt seuraavaan spottiin. Siellä on Jonne. Jonne on täällä. Me yritetään saada Jonne ja Jamia laittamaan korkit ja nesteet sisään, mutta Samuli, jos se on sun mielestä niin yksinkertainen asia, niin laita se sitten kiinni. Voi niin. Niin. No niin, no laita sitten uudestaan. Enkä laita. kivipaperisakset, pojat. Ei se ole niin paha. No niin. Se on yhdestä kiinni ja se muuten laittaa. Niin se joka häviää, niin laittaa korkki. Joo. Nopeasti, täällä on näitä vitu itikoita ja kaikkia horoja. No niin. Vittu! Jami on business hommissa. Kuinka paljon me kaajalla? Kaaja ainakin siihen etiketin alkuun. Niin että se... Vähän päälle. Niin. Vittu, että kuulotti. Ei se tee mitään tuossa päässä. Ei niin. Tää kaikki siinä. Ei, mutta Arttu vähän kauemmaksi. Joo, No niin, voi vittu Jonne. me kuvaan tätä, että se vähän... Holy shit! Vittu! Tuo oli vielä kovempi mitä äsken. Aivan kun mennyt vittu kuuloon. Mitä paisuu isoksi? No jep! Varmaan vittu tuon kokoinen. Eikö mietin se ihan pikkusen auki, niin se alkoi kohoamaan paljon enemmän. No niin. Holy shit! Ei vittu tullut. Ui saatana, mitä se sitten? Holy shit! Holy shit! Ei saatana. Tämä ei tuu kovaa tähän. Katso tuo räjää. Pokkia vittu. Tuo meni taas ainetta saatana käsiin. Mielipidettä. Tää on aika 5/5. Tämä on aika runsaat räjähdykset. Nyt on viimeinen räjähdys. Ja se tulee olemaan vitun massa. Samuli. Mulla sulla on täällä töihän, mitä kaikkea sä voinut käyttää. No niin Jami. Mennään autoon, laittaa viimeinen. Nyt tästä tulee niin massiivinen, että te ette voi uskoa.
Tässä on kaikki foliot, mitä mä pitää. Se on varmaan vittu 20 metriä. 20 metriä foliot on meikä ja Sampan sylissä. Ja Jami ja Jonne laittaa tuolla takapenkillä ja nämä kaikki tulee siis tähän yhteen pulloon. Toivottavasti me saadaan se 20 metriä tähän yhteen pulloon laitettua. Se juna menee. Miettä mikä Mennään. Me on tällä junaraiteen luona. mitä tässä äikähin kaikki kyllä. Siellä vaan mennään. Saisi tehdä palloja. Joo, mä aletaan tekemään palloja ja katsotaan sitten. Katsotaan kuinka kauan meillä tässä menee. Ehkä vitun. A few moments later. Nyt on se aika, kun me ollaan saatu kaikki tuonne pullon sisään. Samppa... Siis, ei jumalauta, täällä on paljon tätä. Tästä tulee niin iso räjähdys, että vittu koskaan ei oo tullut näin iso. Meillä se muuten Mulle. Jami on tuolla. Mitä? liian HC-pommi pitää tehdä kirskukauppaa. Ok. Jonne siis laittaa nyt sen korkin kiinni ja Jami laittaa nesteet. Ei se olekaan laittaa. Niin. Se on ne mieka ajan, anna mulle ne hanskat hetki. Voidaan tehdä nopea pitää. Käsietari hanskat, onko se kai? Jami, kaja vaan ne kaikki nesteet sitten sinne. Ei se heti Jonne posaa. Ei niin. Jami kaikki sitten. Että tulee vitun massiivinen. Jonne ihan kuumotuksessa. Täällä on aivan helvetisti elukoita. En tiedä yhtään kuuluuko tai näkyykö kamera. Ei mennyt kunnolla kiinni. Houli, mitä vittua? Ai helvetti! Räjähtäisköhän se? Varmaan räjähtänyt vielä. Sampo potkase sitä! Ei se räjähtä se. Ei oo... Laita Samppa korkki kiinni. Vittu kun kuumat. Onko sitä nestettä vielä? Säästetäänkö me töihän? Säästä vaan. Sinne meni. Ei räjähtänyt, mutta suihkusko saatana. Niin, eihän meillä oo... Tässä oli kumminkin tämä video. Toivottavasti tykkäsitte. Ja jos haluatte nähdä meiltä lisää putkimiespommeja, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin. Täällä on aivan vitusti ötököitä. Ja täällä oli Jami, täällä oli Jonne. Autossa on Samppa. Ja me en muistanut sanoa loppuun tätä, mutta laittakaa kommentteihin, jos haluatte lisää putkimiespommeja. Ja mökillä näitä ainakin tulee enemmän sitten. Mutta me aletaan lähtemään varmaan täältä perseestä, missä me ollaan. Ja me astun just lätäkköön. Tuossa on kaikki nuo nesteet, mitä yhdessä pullossa oli. Mutta meikäläisen oli Finnarskas, a.k.a. Arttu Pyhärvi, se olisi tällä kertaa morjens. Täällä on pojat ötököitä kuin saatanassa. Tää on oikea helvetti tää maasto täällä.